Erfan Zeneli tänään ensimmäistä kertaa tänä vuonna nurmikentällä kotimaassa ja Talissa. Minkälainen fiilis jäi? Oli tosi hyvä fiilis ja meitä oli tänään aika paljon jätkiä. Päästiin kokeilemaan ensimmäistä kertaa tänä vuonna tämä nurtsi. Hyvin treenit meni kaikki puolen, vaikka vähän satoi vettä, mutta se kuului tähän juttu. Se oli ihan hyvä kokemus. Eilen arvottiin Suomen Cupin viides kierros ja HJK:ssa vastaansa EsPan kolmosdivarin joukkueen. Kerro vähän sun ensimmäisiä fiiliksiä. Se on mielenkiintoinen, kun tulee tuollaisesta kolmosesta divarista tulee jengi. Et ei ole koskaan helppo lähteä pelaamaan niitä vastaan. Et voi olla, että kestää, että se eka maali tulee, mutta sitten kun se eka menee sisään, sit se voi helpottaa sitä peliä. Suomen Cup on HJK:lle kuitenkin tärkeä kilpailu, eikö niin? On. Kyllä ehdottomasti sama kuin Veikkausliiga kanssa. HJK:lla kaksi peliä takana, molemmissa hyvää peliä, vaikka hakauttelusta vaan yksi piste. Kerro vähän, minkälainen fiilis jäänyt kahdesta pelistä? No, kupsipeli sanotaan, että meillä meni taas melkein kaikki sisään. Oli siellä hyvä peli ja sitten tämä hakapelikin oli tosi hyvä peli meiltä, mutta ei vaan mennyt ne sisään, mitkä meni oikeastaan Kuopiossa. Että olisi tarvinnut vähän enemmän tuuriakin tuossa, vaikka me oltiin kyllä tosi paljon parempi kuin haka tuossa pelissä. Vaasan palloseura on aloittanut kauden myös piirteesti. Millä eväällä HJK lähtee Vaasaan? Lähdetään samalla pelillä, mitä ollaan lähdetty varmasti nyt. Hyökätään hyvin, pidetään omalla jengillä palloja ja laitetaan sisään ne pallon, mutta ei laitettu aika vasta. Minkälainen joukkue mielestäsi Vaasan palloseura on? No, en oikeastaan tiedä, kyllä tunnen pari jätkää sieltä. Mutta en oikein. Kyllä ne on fyssi. Mä veikkaan, ne on kotona aina. VPS on ollut fyysinen jengi. Mutta meidän peli pelata ei pitäisi olla lähetä. Vaasan kentästä on ollut hieman erilaisia näkemyksiä. Mitä itse odotat? No, sama kuin aina oikeastaan. Aina kun ollut siellä, niin ei ehkä ollut paremmilla se kenttä, mutta molemmilla jengillä on sama. Erfan Zeneli ilmeisesti jatkaa tällä kaudella vahvasti HJK:ssa. No niin, me ollaan nyt tässä mennä eteenpäin ja uskon, että jatkan tämän vuosi ainakin. Nyt viikonloppuna Vaasan vieraissa, sen jälkeen Oulu kotikentällä. Siihen väliin, tai sitten sen jälkeen heti Suomen Cupin ottelu vieraissa ja vielä viikaksi Honka vieraissa. Melkoinen pariviikkoinen tulossa. Joo, on. Mutta meillä on kans paljon pelaajakin tässä, että ei pitäisi olla mitään hätää. Varmasti kaikille tulee tuntumaan näissä pelissä. Että pystyy kaikilla vähän vire päälle. Kyllä mä uskon, että me kestetään sen. Hyvä, kiitos Efu.